Viime viikolla sain tutustua saksalais-suomalaisen Team Roosberry DTM-tallin toimintaan, häpäissyt itseni kisamekaanikkona paskaa ja tutustunut teknisen johtajan Ossi Oikarisen avustuksella tallin kisapeliin Audi A5:een. Herrasmiesmäinen käyttäytymiseni vakuutti koko tiimin ja sai käyttööni uudistuneen Quattro nelivedon Audi RS5:n. Audihan on ulkoisesti lähes huomaamattoman tavallinen, suorastaan normaali. Pitää siis unohtaa kaikki ulkoinen porvarillinen hapatus ja keskittyä pelkästään superurheiluauto-ominaisuuksiin. On kyllä haettava vähän suorituskykyä tästä autosta, ei tule muuten mitään. Hockenheimin rata. Pääsisiköhän sinne niin sanotusti naamapassilla sisään. Tämä Alenin kaveri, joo. Täällä se on. Onko tämä auki? Siinä! Hockenheim ringe! Ei kun sisään. Katsotaan miten äijän käy. No niin, nyt kaikki suojelusenkilit ja saksan kielen kaikki kuntoon. Guten Tag. Marko Tervaho. Marko Allen ist mein best friend. Mark Allen. Marko Allen. Joo, du? Ja. Okay. Mark Allen ist mein bester Freund. Aha. Ja. Oh, ja, ja, ja. Ich begrüße Sie recht herzlich in Hockenheim ring. Ei kyllä ymmärrä yhtään mitään, mutta siis pääse sisään. Joo, no, herra. Kiitoksia, danke, danke. Sisällä ollaan. Legendaarinen Hockenheim Ring. DTM-sarjan ja Formula 1:n osakilpailurata. Ei ihme, että me suomalaiset olemme tänne tervetulleita. Rataennätyskin, kun sattuu olemaan Räikkösen nimissä. Oho. Tää on Hockenheim. Mä oon todella täällä. Hockenheimissa ajaneiden suurten suomalaisten moottoriurheilijoiden joukkoon liittyy nyt Marko Deslarva Tervaho. Alla on hänellä Audi RS5, 4,2-litrainen vapaasti hengittävä V8. Lähtöruutu viimeinen, tosi likaiselta puolelta. Kevyen ulkoisen kasvojen kohotuksen läpikäynyt RS5 on päivityksen jälkeen valmis estradille. Sähköisesti tehostetun ohjauksen lisäksi kiihtyvyyslukemia on saatu puristettua kymmenyksen nopeammaksi aikaisempaan versioon verrattuna. 4,5 sekuntiin 0-100. No, minä en paljoa tästä tiedosta kostu. Fiilistä, fiilistä! Hyvä! Täällä on vähän liukasta, joo. Nyt on jotenkin vähän talvikeli, niin tässä joutuu pikkasen olemaan varovainen. Hockenheimin rata, voi pojat, ja yksin! Teknarin amatöörikuskin istahdettua napakkaan nahkaistuimeen tuntui kuin olisi kiinni tiessä. Fiilistä täydentää RS5:n imukuppimainen ote asfalttiin. On kierrosherkkä peli, kuule. Kiertää korkealta. Ei niin korkealta kuin Celine Dion, mutta kuitenkin. Harmiko olisi nyt ihan kesä, kesärata, kunnon renkaat. Voi uskalla ihan tällä päästä. Tässähän on muuten sama moottori kuin RS4:ssä, mutta tää on kiihtyvyydeltä karvan verran nopeampi. Okei, nelivedossahan on kysymys. Tässähän on se voimasuhde on 40 edessä, 60 takana, mutta mutkissa tässä on vähän tämmöinen takavedon tuntu kuitenkin, se huomaa, vaikka on neliveto. On kauniit äänet. Sadat tuhannet ihmiset suorastaan mylvivät, kun Marko Deslarva Tervaho nousee jo kympin sakkiin. Tässä tulee mielenkiintoinen kilpailu. Suorituskykyä autosta löytyy ihan omiksi tarpeeksi. Mittari rapsahtaa muutama satanen kuin huomaamatta. Ajotapa valitsin saa minun puolestani olla perussäädöillä. Muutenkin pää tärisee innosta ja ajolinjat hakevat parempia päiviä.
Just kun tullaan mutki, kun tää on niin liukas taas tää kohta. Nyt tässä pitäis antaa vähän jo... Anna mennä! Tuon paukku on hyvä. Seuraavaksi sitten odotellaan tuota RS6. Mitä se sitten tarjoaa? Kyllä jäi Alenin poika paljosta paitsi. Pakko soittaa jo. Markku, et ikinä arvaa missä